Nyt tuli. Niko, tuo pallo mennä itsekseen. Niko! Hyvä oli Hannu. Mikko! Käänny ympäri Niko jo. Ja lyhkäiset pojas taas. Hyvä Mikko. Ei oo. Se... Varsinkin nuoren kato. Niin. Hei. Teidän ratkaisuja tuolla. Se on vaikea juttu. No pallohan te! Hyvä vaan Niko, se on sun vielä. Niko. Hyvä vaan Niko, hyvä painostus. Pakki heittämään! Hannu! Niko, heitä nyt nopeetakaan! Laita vaan. No niin Niko, siihen pallolle! Pallolle! Missi! Vielä Ollian! Leukim. Hyvä pojat! Hyvä Leukim! Juhani Tallinen saada pelikieltä kommentoida. Ihan pelkästään sekin, ettei ohjaa niinku poikia tuo vaan, että niinku oppii niinku sen, että se on noitte homma. Ja joo. Tää valmenteltiin, että silloin kun ei oo toimii, niinku alojoukkueessa mennyt millään tavalla mukaan. Niin... Joo. Se on aika jännä, että se vaatii aika kokemusta sekin. No niin, sieltä lähtee. No hyvä syöttö. No Vertti, hyvä Olli! Vielä vaan Leutrin! Vielä Vertti! Ai. Mikä yli? Onneksi ne odottaa, joka sisään ne vielä. Sieltä ei oikein irto lopatista. Ai. Noni! Turkulaiset! Se oli kulma. Jaha, siinä Molari yritti maalipotkun. Hyvä! Hyvä Niko, vielä Niko! Niko! Luokse vaan Niko! Me
nyt lämpes. Se on heti kivasti. Auken taivas. Levo. Ota mennä, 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 mennä. Hienoa. Vielä, vielä, vielä. Ylös, ylös, Levo. Haluat enemmän. Sä pystyt paljon parempaan, eikö niin?